Niin vaihtopenkille. Lähtee sitten. Siinä Pippenin käsiin. Jacksonilta pari nättiä. Palloskriiniä, Jackson vastaan Erdl, hyvin pysyy Erdl edessä, kunnes kaatuu ja Jackson naalaa hyvä. On jäänyt aika lailla vähäiseksi ja kun ne onko vetää 3 ulkomaalaisella, niin ne... Koprien nousua tuli ja Jacksonia vastasi Lawrence. Jackson step back 3 ilmaan, sisään and one. Näin ei käynyt. Minuutti erää jäljellä. Yeah. Kasvoihin, Bucks menettää Nikkarinen, vapaana Jackson pystyy, Nikkarinen on saanut itsensä koottua ja käy viime. Pitää huolen Manny Pearson. Hakamaa lähtee haastamaan. Ei kuitenkaan. Pitää päästä ja siitä levitys ja sitten olipa kaunis blokki. Nyt pelaa sitten. Saa pallon Jacksonille. Jackson Hipkinsia vastaan. Jackson laukeaa Kyrinen puolella. Jackson pääsee nyt haastamaan juoksemaan. Puolustuslevypalloja ja kotijoukkoille. Jackson tulee itse pelaajille. Tätä ei NBA:ssä kovinkaan paljon nähdä. KJ Jackson 3. Naps! Nikkarinen. Jackson. Jackson jää vapaaksi Hyökkäys aikaa 4 Boyd ja Jackson ja 3. Pohja! Jackson ottaa oman ratkaisun. Jackson hakee häntä. Adamsin palloskriini. Jackson oikean käden haastoon, hypäri ilmaan, hypäri pohjaan. Päälle. Pallo jälleen pelissä, oli Karjokosken ensimmäinen joukkojen virhe vastaan. Livingstone hieno. Johti 3 pisteeseen, kun 4-0-5 tätä ensimmäistä 10 jäljellä. KJ Jackson. Jackson, Adamsin screeni, Jackson takaa oven, Kilpinen loppuun asti. Ja niin edelleen. Sitä apupuolustus Juho Lehtorannalta. Pippen. Jackson kaasu pohjaan 3 sekunnin alueelle ja leijappiin asti. Jackson hyvä rytmivaihdos ja ajelee loppuun. Nokialaismiehistöllä oikein muutenkaan, mutta näillä taas tippuu. Jackson. Teri! Puoli näyttää. Thorpe. Äänet puolustaa. Korjaa, mutta hyvin Nikkarinen mukana. Hei Nikkari raudalle. Ei pysty viimeistelemään Jacksonin vastassa Hall. Jackson väkisin raudalle asti! KJ Jackson. Kulmaan. Ei lähde Jackson tuosta ykkösellä tykittämään, vaan lähtee ajoon. Nostaa Korinalta levyn kautta sisään. Naarattiin KTP riveinen, erinomainen 3 pisteen heittäjä. Kolkki kuittaantuu ja sen jälkeen on lähellä tuossa. Vähän siinä Jackson sitten omassa kuljetuksessa häplää pallon kanssa. Hidastaa ja staattistaa tämä Koprien pallon liikuttelu, mutta Jacksonin oma. Kilpinen. Jackson. Vastaa Vaxlas. Jackson step back 3. Jälleen KJ. 4.45 jäljellä. KJ Jackson 3 ja se on pohjassa. Saa Nikkarinen kättä väliin. Jackson vastaan Lai. Tällä kertaa Jackson ottaa step back 3. Se on hyvä. Siellä sitten KJ Jackson tuo levypallon. Pippen 3 vapaana. Ehtoranta kolmostaa. Jackson vastaan Waters. Jackson lähtee tätä tilannetta hyödyttämään, antaa ulos Livingstonille. Jackson ulos, Livingston vasta palloon ja pohjaan. Hieno harhautus. Kova
rooli Nenonen ja Ahonen. 4 kotimaisella Vilmas siis tässä kohtaa. No nyt siinä. Jackson. Oma heitto. Ja sinne menee. Niin Adams käyttää Justus Kilpisen. Korjataan Juho Lehtorannan screenin. Jacksonin step back 3. Sinne menee.